Moro Tupe! Tänään minä näytän Lego-ukkoja. Näitä ukkoja on 6. Minä olen aina rakennellut näitä välillä. Niin nyt mä haluaisin näyttää kerrankin mun Lego-ukkoja. Tässä on eka. Tää on Minecraftista. Tää on Skeleton. Ja mulla on kyllä oikeasti toinenkin tällainen, mutta ei ole mukana. Ja sitten tämäkin on Minecraftista. Tämä ihme, mikä se olikaan. En muista tämän nimeä, mikä tää olikaan. Sitten, täällä on tämmönen Simpsoneista. Mulla on pari Simpsoneistakin tällaista ukkoa, mutta ei ole mukana vaan tämä. Sitten, nämä on ohjeen mukaan, mutta toiset mä oon rakentanut niinku ihan itse. Siis vielä 3. Tällainen, minun tekemä ukko. Sitten, ne 2 on tyttöä. Tällainen. Tässä ei ole läheskään mun kaikki Lego-ukot, mutta mä otin vaan niin jotain Lego-ukkoja ja sitten tässä on yksi tällainen. Niin laittakaapa kommentteihin, mikä näistä on parhain Lego-ukko. Tää on 1, 2, 3, 4 ja laitan 5 ja 6. Näytetäänpä nyt uudelleen. 1, 2, joku, 4, 5 ja 6. 3, ihan sama. Niin, nä. Nyt ne sanoo, että miksi ne pitää sanoa. Niin saatte laittaa vaan kommentteihin, mikä näistä on parhain. Kannattaa tämä. Tää on niin hieno. Tätä ei kannata, tää on niin ruma. Tää en tiedä, joku. No, se on ihan sama. Mikä näistä? Tässä on 1, 2, 3, 4, 5, 6. No niin, tässä oli video. Ja nyt moikka! Nähdään taas Krovin parissa. Moikka!